Poista ennen maalausta silikonisaumat, peilit, peilikaapit ynnä muut kalusteet, jotka ovat kaakeleiden päällä. Puhdista kaakelit ja saumat huolellisesti maalipesuaineella ja anna kuivua. Suojaa alueet, joille et halua maalia maalarin teipillä ja suojapaperilla tai muovilla. Sekoita maali hyvin. Älä ravista, koska maaliin syntyy helposti ilmakuplia. Levitä maali vaahtomuovitelalla. Aloita maalaaminen ylhäältä edeten alaspäin, näin vältyt valumilta. Maalaa reilusti kaakeleiden ja saumojen päällä. Telan jälki voidaan tasoittaa siveltimellä, se ei ole välttämätöntä. Vedä siveltimen vedot aina pystysuunnassa ylhäältä alaspäin. Maali tasoittuu kuivuessaan itsestään. Toinen maalikerros saattaa olla tarpeen silloin, jos maalataan vaaleansävyisellä maalilla tummia tai runsaasti kuvioituja kaakeleita. Maalaa kaakeleiden saumat saumakynällä aikaisintaan vuorokauden kuluttua kaakeleiden maalaamisesta. Ravista kynää voimakkaasti noin minuutin ajan niin, että sisällä oleva kuula liikkuu. Painaa kynän kärkeä paperia tai paahdinpalaa vasten ja pumppaa, kunnes maalia alkaa valua kärjestä paperille. Pidä kynän kärkeä alaviistoon maalatessasi saumoja. Jos kärki on ylöspäin, ei maali voi valua kärkeen. Paina samaan aikaan kynää kevyesti niin, että kärki painuu hieman sisään. Tällöin maalia valuu tasaisesti kärkeen. Tarvittaessa maalaa toinen maalikerros vuorokauden kuluttua ensimmäisestä.